Jotta tavoitteet messuilla saavutetaan, jokaisen messuilla työskentelevän pitää tietää, mitä häneltä odotetaan ja miten toimia osastolla. Yksilölliset tavoitteet motivoivat henkilökuntaa parhaiten ja auttavat onnistumaan. Mieti ensin päätavoitteesi kautta, mitä haluat saavuttaa. Jos haluat saada esimerkiksi 100 myyntiliidiä, arvioi seuraavaksi, paljonko keskusteluja pitää messuilla käydä, jotta tavoiteltu määrä liidejä saavutetaan. Arvioidaan nyt, että 1/5 keskusteluista kehittyy liideiksi. Messuosastolla käyty keskustelu on järkevä pitää lyhyenä, noin 10 minuutin mittaisena, minkä jälkeen asiakkaan kanssa sovitaan jatkotoimenpiteistä. Yksi osastotyöntekijä ehtii käydä siis noin 6 keskustelua tunnissa. Jos messupäivä kestää 8 tuntia, voi laskea osastohenkilöllä olevan noin 7 tuntia tehokasta työaikaa. Yksi osastohenkilö ehtii 3-päiväisen tapahtuman aikana hoitaa yhteensä 126 keskustelua. Eli jotta keskusteluja saadaan aikaiseksi yhteensä 500, tarvitaan osastolle 4 henkilöä. Resurssitarve jokaiselle messupäivälle on 4 henkilöä. Yksilöllinen, konkreettinen ja realistinen tavoite on 6 keskustelua tunnissa per henkilö.